Shingyun on laji, jossa yhdistyvät vauhdikas akrobatia ja tiivis joukkuehenki. Laji on Suomessa melko tuore, mutta on siitä huolimatta kerännyt paljon harrastajia monessa eri ikäluokassa. Lajissa kilpaillaan naisten ja miesten joukkueiden lisäksi sekajoukkueissa. Teamgymillä on vahvat pohjoismaiset juuret ja esimerkiksi Ruotsissa laji on suosituin voimistelumuoto. Teamgym-kilpailut koostuvat suorituksista volttiradalla, trumpetilla ja permannolla, jossa joukkue esittää tanssillisen vapaa-ohjelman. Teamgymissä kilpaillaan yleensä 6-12 voimistelijan joukkueena, joskin vain vapaa-ohjelmassa kaikki tekevät samat liikkeet. Volttiradalla ja trumpetilla joukkue tekee suoritukset yhtenä virtana peräkkäin ja joukkueen valitsema musiikki merkkaa suoritusten aloituksen. Suoritusten vauhdikkuus, musiikki ja joukkueena kilpaileminen mahdollistavat intensiivisten ja ikimuistoisten hetkien synnyn harjoituksissa ja kilpailuissa. Tunnusomaista lajille on myös positiivisuus ja kaikkien kannustaminen. Lisää lajista ja harrastusmahdollisuuksista voit lukea Suomen Voimisteluliiton nettisivuilta.